Saadaan vähän tuosta ei-hämyistä kuvaa. Kumpiakin sun häntäs, joka osuu mun sääreen. Mä en tiedä, mikä sitä pitkin menee. Näitä nyt ei ole ihan loppuun asti. Sattuisi jo istuinosa ja selkänoja ainakin jonkin kerran. No niin, siirryskaa pikkusen. Tuonne tuu. No, ne liikkuu sen verran kun tarvitsee ja nyt pistetään.